Minun nimi on siis Lauri Seinälä. Olen geriatri ja tulen Tampereelta ja olen siellä asumispalveluiden kehittäjäylilääkärin tehtävissä ollut vuodesta 2007 lähtien ja vuodesta 2000 sitten enemmän tai vähemmän askarrellut samassa toimintaympäristössä. Siinä on syntilistaa, jos jotain kiinnostaa, minkälaisissa töissä on. Meidän toimintaympäristö on sellainen, että meillä on tällä hetkellä noin 1200 tehostetun palveluasumisen paikkaa, joista pääosa ostetaan ulkopuolelta. Meillä on yli 30 tuottajaa, 70-80 toimipistettä taitaa olla tällä hetkellä viidestä hengestä semmoiseen 80 henkeen niitä toimipisteitä. Ja kuten arvata voitte, niin aikamoinen soppa on kyseessä silloin, kun pitäisi luoda yhteisiä pelisääntöjä ja yhteisiä toimintamalleja niin, että se iso instrumentti, eli tämmöinen ympärivuorokautinen asumispalvelu, tähtäisi sellaiseen samaan maaliin joka paikassa. Ja toisaalta myös kuntalainen, joka sinne palveluihin tulee, niin saisi sen saman palvelun. Meillä toimintalinjana on aika samantyyppisiä asioita, mitä varmaan olette jo tänään kuullut, ja tietämättäni varmaan toistan asioita, joita olette jo tänään kuullut, kun en ole paikalle kerinnyt aikaisemmin. Me pyrimme siihen, että jokaiselle tulijalle, asumispalveluihin tulijalle, tehtäisiin hoitojen linjaukset niin, että jokainen meillä 3 kuukautta ollut olisi käynyt keskustelu hoitavan lääkärinsä kanssa, johon samaan tilaisuuteen on kutsuttu omaiset ja sitten yksikköhoitaja ja oma hoitaja mukaan niin, että niitä hoitoja suunnitelmallisesti linjataan, mietitään, että mitä sitten tehdään, kun tulee niitä murheita, joita käytännössä asumispalveluissa kaikille tulee vuoden-4 vuoden sisään. Tämä on tuttu kuvio teillä. Siinä ehkä ainoat, mitä sieltä nyt voi esille nostaa, on tuo, että missä kohti me se hoitoneuvottelu pidetään suurin piirtein tätä prosessia, mutta mä palaan siihen myöhemmin vielä, että minkä tyyppisiä asioita sitten käydään läpi. Haastavaa on saada tämä kaikki sopimaan tähän annettuun aikaan, mutta eiköhän me siihenkin pystytä. Jos ajatellaan sitten, että milloin hoitopäätöksiä pitäisi tehdä. No, tuolla ylhäällä, kun katsotaan noita, että jos tuossa jää suojatiellä auton alle, niin hoitopäätöksiä ei tarvitse tehdä. Se on tehty puolesta siinä vaiheessa, kun kuolema on nopea. Samoin, jos siellä teistä katsottuna oikealla vaikkapa haimasyöpään kuolevan kuvaa ja nähdään, niin ne hoitopäätökset, mitä joudutaan tekemään, on aika lailla suppeampia. Ne koskee sitä tietyn sairauden hoitoa. Sen sijaan, niin kuin meistä länsimaisista noin 60-70% kuolee nykyään johonkin hiivuttavaan pitkäaikaiseen sairauteen, niin silloin lähes kaikille tulee tarpeelliseksi miettiä, kuinka se elämän loppuvaihe hoidetaan. Siinä vaikka tuossa teistä katsoen vasemmanpuoleisessa voisi olla kuvaaja, joka kuvaa vaikkapa sydämen vajaatoiminnan kehittymistä. Siinä on 2 vuoden trendi, mitä tapahtuu vaikeissa vajaatoiminnassa. Jos ei ole toimintaa suunniteltu, tuossa vaiheessa tuli ensimmäinen sairaalahoito. Tuossa lukee 4 kirjainta mukana epikriisissä, eli MRSA. Sitten tulee seuraava sairaalahoito, potilas tulee takaisin, sitten lukee delirium, sitten tulee seuraava sairaalahoitojakso, mikä siellä tulisi ESPL vaikka, ja sitten koittaakin jo kuolema. Ja niin kuin tiedetään, niin tämmöinenhän se trendi monesti on. Samoin meillä on paljon potilaita, jotka hiipuvat muistisairauteensa, ja siitä huolimatta minkälaista suunnitelmaa ei ole tehty sen suhteen, että mitä sitten tehdään, kun niitä vaikeuksia loppuvaiheessa tulee. Näissä kohdissa niiden hoitopäätösten teko tuntuisi kovasti perustellulta. Onko meillä sitten mahdollisuutta tehdä niitä tämän populan kohdalla, joka käytännössä on RAIN piirissä?
tutkimuksessa, jossa hahmotettiin, millä tapaa ihmiset kuolevat. Noin 400 yli 70-vuotiaista toimintakyvyltään normaalia ihmistä seurattiin 10 vuoden aikana ja katsottiin, että mitä heille tapahtui tämän 10 vuoden aikana ja mihinkä he kuolivat. ADL-toimija seurattiin, kylpeminen, pukeutuminen, kävely ja tuolista ylösnousu oli siis ne mittarit, ja katsottiin, että mitä toimintakyvyssä tapahtuu. Kuolin syyt määritettiin tämän mukaan, oliko syöpäkuolema, edennyt muistisairaus, elinvaurio, eli käytännössä sydäntaudit, keuhkotaudit, sen tyyppiset. Sitten tämmöinen raihnaistuminen, äkkikuolema tai muut kuolintavat. Ja jos katsottiin, että kuinka nämä ihmiset kuoli, niin sieltä näkyy hyvin, että vajaa neljäsosa kuoli niin, että toimintakyky pysyi melko lailla sinne kuolemaan asti hyvänä. He eivät yleensä raipiirissä tietysti olekaan. Sitten jos katsotaan, oli tämmöisiä katastrofaalisia tapahtumia, vaikkapa aivoinfarkti tuossa ja siitä nopea menehtyminen. Siinäkään tuskin RAI parhaiten toimii. Mutta jos sitten mietitään tämmöistä kiihtyvää toimintakyvyn laskua, etenevää toimintakyvyn laskua tai vallitsevaa vakavaa toimintakyvyn laskua, niin nämähän on niitä potilaita, joiden kohdalla RAIta tehdään ja voisi ajatella, että RAI toimii. Nyt sitten ne ihmiset, jotka meillä hoidossa on, niin tästä aika hyvin näkee se, että kyllähän ne meillä hyvin olisi näpeissä ne ihmiset, joilla voisi tätä toimintakyvyn muutosta jollain mittarilla mitata. Ja RAI on nyt tämän päivän teema, jolloin esimerkiksi muistisairaiden kohdalla, jaha, nyt painoin väärään nappia, nähdään, että aika hyvin RAI sopisi käytettäväksi, eli nämä kolme pylvästä on niitä, joissa se toimintakyvyn muutos on nähtävissä jo useita kuukausia, 6 kuukautta, vuosi ennen sitä kuolemaa. Ja tämä porukka on meillä hoidossa, jolloin voisi ajatella, että meillä on mahdollisuudet hoitopäätöksiä terävöittää tekemällä seurantaa, kuten RAI. Miten sitten käy? Tämä on vähän vaikealukuinen dia, mutta tästä näkee hyvin sen, että vuosi ennen kuolemaa on vielä yleensä kuolinpaikka, tai siis elinpaikka muuttuu aika lailla eri lailla, jo vaikka siellä olisi ympärivuorokautisen palvelun piirissä ihminen. Tiedätte, että viimeisten vuosien aikana se ambulanssirulla alkaa pyörimään, ja ne ihmiset, jotka on hoidossa jo ympärivuorokautisessa hoidossa, joutuvat vaihtamaan paikkaa jatkuvasti, koska heidän hoitojaan ei ole suunniteltu, hoitoja ei ole mahdollistettu niissä paikoissa, missä he elävät. Ja silloin niitä hoitoja ei myöskään toteuteta siellä, vaan potilaat joutuvat tarpeettomasti altistumaan sitten sairaalahoidoille, joista he eivät hyödy. Nyt on tietysti aina tärkeää muistaa se, että asuinpaikkahan ei määritä ihmisen hoitoja, vaan se hänen yksilön oma terveydentila. Yksityinen tehostettu palveluasuminen menestyy kaikista huonoiten näissä mittarivertailuissa niin, että käytännössä noin 20% niistä, jotka ovat asuneet vuotta aikaisemmin siellä, niin selviävät siirroitta ja kuolevat siellä yksityisessä tehostetussa palveluasumisessa. Julkinen ei pärjää juurikaan paremmin, vanhainkodit pärjää hieman paremmin. Jos asia kiinnostaa teitä, niin tällä hetkellä painossa on meidän kirjoittama kehitystyö siitä, että kuinka luvut saadaan muuttumaan niin, että 80% yksityisessä palveluasumisessa olevista kuolee kotonaan ja 80% ei koe korkeintaan yhden siirron kuolemaa edeltävänä vuonna. Ne on Tampereen lukuja, mitä me on nyt saavutettu 2011-2012 tehdyissä tutkimuksissa.
No sitten tähän mittaamiseen. Mitä voidaan mitata ja mitä me mittaamme RAIlla? Tampereella RAI on käytössä 30–40% näistä meidän paikoista. Eli suurimmassa osassa ei ole vielä, mutta uusiin sopimuksiin on otettu kaikkiin mukaan RAIn tekeminen. Eli kun meillä palvelusopimukset uudistuu noin 3–5 vuoden välein, niin näihin kaikkiin on tulossa nyt RAI sitten mukaan. Tällä hetkellä se, mitä me teemme käytännössä, on se, että jos tulee tilanne eteen, jossa täytyy näitä hoitojen linjauksia tehdä, eli näillä tarkoitan nyt elvytysyrityksen pohtimista, pidättäydytäänkö elvytysyrityksestä, käytetäänkö keinotekoisia esteytyksiä, pyritäänkö siihen, että tarpeettomia siirtoja ei tehdä, pyritäänkö välttämään mahdollisimman paljon rajoitteiden käyttöä, mitkä on antibiootti-akuuttisairastumisen linjaukset, niin näissä nyt sitten käytetään hyväkseen näitä erilaisia mittareita. CPS:ssä voisi vaikka esimerkkinä käyttää sitä, että no vaikka tältä viikolta sain laboratoriokokeet, jossa hemoglobiini oli 68, vuosi sitten ollut ihan normaali. Mitä tehdä? Raudan puuteanemia. Mä oon väitellyt vanhusten skopioista, joten tietysti sormet syyhyten mietin, että mistä päästä alettaisiin rullaa pyörittämään. No, geriatrina tietysti miettii, että mitäs tällä saavutetaan. Ja pohdinta kävi tietysti sen kautta, että potilaan CPS on vitonen, tarkoittain sitä, että ollaan vaiheisessa muistisairaudessa. Mitä se tarkoittaa skopioissa? Se tarkoittaa sitä, että se parka, joka siihen pistetään, ei ymmärrä, miksi hänelle sitä tehdään. Löytyy sieltä mitä tahansa, ei oikein pystytä enää auttamaan. Sama tilanne saavutetaan empiirisesti lääkitsemällä. Eli ei tehdäkään mitään muuta kuin hoidetaan raudalla, eikä pyritäkään mihinkään sellaiseen toimenpiteeseen, mitä jos CPS olisi ollut 1–2, olisi ehkä vielä voitu mennä. No tietysti pelkkä CPS, mielellään sitä potilaankin näkee ja tapaa, että se CPS pitää paikkaansa. CPS on meillä semmoinen, mitä käytännössä tämmöisissä varmistetaan useimmiten minimentaalilla. Niin kuin te tiedätte, niin CPS saattaa olla vitonen ja potilas pystyy joskus puhumaan ihan järkeviä ja ottamaan kantaa hoitoihinsa, jolloin käy ilmi, että se CPS ei pidäkään paikkaansa ja on täytetty väärin. Ilmeisesti hoitajia on teistä pääosa, ja silloin jotenkin ajattelisin siihen kannustaa, että kun näitä mittarinumeroita tulee, niin niiden sisältöä pohdittaisiin mahdollisimman paljon, jotta jos se tunne on se, että CPS-vitonen ei voi olla tällä tapaa potilas näillä kyvyillä, niin sitten tehtäisiin vaikka minimentaali vielä päälle tai tarkistettaisiin se raja-arviointi. CPS:n mukaan tehdään aika isoja päätöksiä. Tehdään päätöksiä oikeustoimikelpoisuudesta. Se on hyvä apu siihen. Tehdään päätöksiä monien toimenpiteiden tai tutkimuksen tekemisestä tai tekemättä jättämisestä. Ja näin ollen se kulkee paljonlaisesti meillä mukana näiden hoitopäätösten teon yhteydessä. Ei ainoana eikä yksittäisenä, mutta että kohtuullisen tärkeänä asiana. Samoin sitten, kun mietitään, no elävästä elämästä esimerkki tämäkin, lonkkaleikkaus. Pitäisi päättää, että tehdäänkö potilaalle lonkkaleikkaus vai ei siellä, kun elinikää on kohtuullisen vähän jäljellä ja toimintakykyä on menetetty. Jos potilas on ohjauksen tarpeessa toimissaan, mutta pystyy itse suoriutumaan ADL-toimista, niin on toki eri asia miettiä, että tehdäänkö kaihileikkaus, tehdäänkö lonkkaleikkaus, lähdetäänkö sellaisiin toimenpiteisiin, jotka on rasittavia, mutta saattaa vielä pelastaa potilasta elämää, jossa hän pystyy itsenäisesti tai ohjauksen tarpeessa tai edes kohtuullisessa avussa tulemaan toimeen. Kun taas sitten, jos potilas on täysin autettava, niin valitaankin linjaksi kunnollinen kipulääkitys sen puukon sijasta. Ja näissä
Nämä mittarit on varsin hyviä apuneuvoja, mitä tehdään, mitä päätetään. Sessi on itselleni uudempi tuttavuus ja kokemukseni sen käytöstä ehkä Harrietti osaisi paremmin sanoa, että pitääkö tämä oma havaintoni siitä paikkaansa. Meillä aika monen sessit on varsin matalia verrattuna sitten siihen, että mitä heille oikeasti tapahtuu, kuinka lyhyt se heidän ennuste sitten loppujen lopuksi on ja kuinka herkkiä he ovat terveydentilan vaihteluille. Se voi olla siitä, että muistisairauksissa se hiipuminen, niin kuin koitin näyttää sitä ylintä käyrää siellä, niin se hiipuminen on hidasta ja se on alkanut jo vuosia ennen sitä toimintakyvyn menettämistä. Tutkimuksissa tämä Cessi on varsin hyvin toimiva ollut ennustamaan sitä, että minkälainen se potilaan jäljellä oleva ennuste on. Tässä keskimmäisessä kuvassa nähdään, tuossa on nyt hoitokodit, mistä olen tänään enimmäkseen puhunut, mutta yhtä lailla sairaala tai kotihoito ei ehkä ihan yhtä hyvin sitä tunnista, mutta jos Cessi on täällä vitonen, eli se mittari on tapissa, katsotte 3 kuukauden eloonjäämisennustetta, niin 90 on kuollut. Nelosessa taisi olla 1/2 suurin piirtein. Ja nähtyään näitä lukemia ja näitä ennustekäyriä voi tietysti kysyä, että kuinka monella näistä Cessi 4, 5 ja 3 pitäisi olla hoidot linjattu ja aika tarkkaan mietitty, mitä tehdään, kun ongelmia tulee. Tiedätte, että suomalaisessa aineistossa 10% ja 20% väliin on tehty hoitopäätöksiä pitkäaikaisessa hoidossa. Toivottavasti nykyään vähän enemmän ja paikkakohtainen vaihtelu on suurta. Jos olette lukenut Gerontologiassa, julkaistiin semmoinen tutkimus, mikä se meillä oli niiden kohdalla, joita siirreltiin ja joita ei, niin meillä oli tehty hoitolinjaukset noin 40% niille, jotka siirtyivät, ja yli 80% niille, jotka eivät siirtyneet. No, ne, jotka siirtyvät, oli tietysti usein niitä, jotka oli tuoreemmin tullut ja joiden asiat oli vielä kesken ja olivat parempikuntoisia, jolloin sairaalahoito voikin olla täysin indisoitua. Totta kai se voisi toisessakin päässä elämää olla tai ihan loppumetreilläkin olla indisoitua, jos on joku semmoinen vika, että ei voida kodeissa hoitaa. Mutta se on toinen tarina se. Tässä on sitten ihan loppuun, näytän, päästään aikatauluun, niin esimerkinomaisesti nyt sitten, että tässä on yhden potilaan seuranta. Tässä on 5 seurantaa 1,5 vuoden välein, että mitä tämä nyt voisi tarkoittaa sitten. Jos lähdetään sieltä CPS:stä liikkeelle, tällä potilaalla se on ollut jo 4, eli varsin pitkälle edennyt muistisairaus silloin, kun hän on ensimmäistä kertaa arvioitu, ja yleensä se ensimmäinen arvio on siis tuloarvio meillä. ADL, eli toimintakykyä, on ollut kohtuullisen hyvin kuitenkin vielä ohjauksen tarpeessa tullut toimeen. Kipua on ollut aika vähän, se tietysti hieman mietityttää, että niin kuin näette, niin pylväät kasvaa tuohon, että miksei sitä olisi sitten pyritty hoitamaan niin, että sitä olisi, että ne pylväät siitä vähenisivät. No jos näihin keskittyy, tässä ensimmäiset 3 arviota nähdään, että tila säilyy kohtuullisen stabiilina. No pitäisikö tässä vaiheessa olla jo hoitopäätökset tehtynä? Pitäisi varmaan. No, meillä on olemassa esimerkiksi ne Valviran ohjeistukset vuodelta 2013, jolla kaikille, jotka tulevat pitkäaikaishaitoon, edellytetään, että hoitosuunnitelmassa on otettu kantaa näihin asioihin, mutta kuten äsken sanoin, niin ei tietysti kaikille näin ole tehty. Mutta yksilön kohdalla voisi ajatella, että tässä on aika hyvä selkänoja jo hoitopäätöksien tekemiselle. Potilas ihan tästä katsoen niin on ollut käytännössä jo keskivaikean muistisairauden kohdalla, kun hän tulee. No elvytetäänkö? Todennäköisesti elvytystoimenpiteillä ei saavuteta sellaista hyötyä, että potilas olisi pelastettavissa tässä elämänvaiheessa enää
toimintakykyiseen elämään tai sellaiseen elämään, mitä hän itse on sanonut, että haluaisi elää. Riippuen siitä tietysti aina, että onko hän tehnyt hoitotahtoa vai ei. Sitten tässä on, se oli yksilötason arviointi, ja viimeisenä mä näytän nyt, mitä me on alettu tekemään sitten tässä viimeisenä, on osastotasojen arviointi, että mitenkä ne hoitopäätökset tulisi varmennettu, että ne on tehty, ja kenelle ne tässä pitää tehdä. Me käydään nämä mittariraportit, tai meidän pitäisi käydä, itse olen kyllä tunnollisesti, kun olen itse määrännyt, niin koittanut puolivuosittain käydä näitä läpi niin, että hoitaja aina tulostaa tai ja näyttää ja katsotaan, että miltä meidän osaston väki näyttää. Jos täällä on CPS 5 ja 6, onko tehty kaikista hoidon päätökset? Onko päätetty, mitä tehdään? Onko käyty neuvottelut, keskustelut? Onko elvytysyrityksestä, pidättäytymisestä päätetty näiden kohdalla? Jos sessi on korkea, mitä pitäisi tehdä? Pitäisi tietysti täälläkin, jos katsotte, en tiedä näkyykö ne sinne, mutta onko se alirivit, sessi on 4 ja se on nousussa. Onko siellä sellaiset hoidot, jossa on varauduttu siihen, että potilaalle tulee seuraavan 3-4 kuukauden aikana todennäköisesti murheita? Onko kipulääkitys? Onko sellainen lääkitys vaikka robinyylit, että voidaan hoitaa, jos tulee kuolinkorinat tai voimakas limaisuus? Oksikodonit? Onko nitraatti, jos tulee rintakipua? Onko diazepaamirektiolit luvallisia antaa, jos tulee kouristuksia? Tämän tyyppisiä hoitolinjauksia, hoitojen päätöksiä voidaan tehdä, kun on tiedossa nämä asiat. Ja kun ne asiat tehdään järjestelmällisesti, ei fiiliksen mukaan, että tehdäänkö vai eikö tehdä. Ja tosiaan se toiminta on jatkuvaa. Tässä oli lyhyesti nyt, koitin valottaa sitä, että onko raita järkevää tehdä, onko hoitopäätöksiä järkevä tehdä ja voidaanko niitä sitoa yhteen. Vastaukseni näihin, kuten varmaan tuli ilmi jo, on, että kyllä. Ja jos niitä tehdään niin, että se on ikään kuin rakennettu sinne toiminnan sisään, että se ei ole sattumanvarasta, vaan se on säännöllistä ja johdonmukaista, niin on todennäköistä, että me päästään näihin lukuihin, joita esitin, mihinkä tämä on osaltaan Tampereella johtanut, eli me pystytään pääosa ihmisistä hoitamaan kodeissaan. Toki se vaatii paljon muutakin kuin pelkästään havainnoin, niin se vaatii vielä sitten sen tekemisen. Mutta yhtenä keinona raito on tähän hoitopäätösten tekemiseen oivallinen apu. Kiitoksia tarkkaavaisuudesta. Kiitos, Lauri. Ja nyt kysymyksiä, kommentteja. Nostakaa vaan reippaasti käsiä ylös, niin nähdään. Huomaathan teidän, että tuonne on tullut viestitaulu. Joo, huomaan. Mutta oliko siellä kysymystä? Jos ei, niin katsotaan täältä viestiseinästä. On tullut aika paljon, on kiinnostuneet. Tai halutaan tietää, että miten lääkärit saataisiin enemmän innostumaan raista. Ja sitten toinen asia, joka tuolta nousee, on se, että miten nämä RAI-kysymykset ymmärrettäisiin oikein ja niin kuin tavallaan paneuduttaisiin siihen, että mitä sen kysymyksen takana on, mitä oikeastaan halutaan selvittää siinä kysymyksessä. Onko sulla tähän vastauksia? Joo, nämä on juuri niitä kysymyksiä. Mä olisin voinut teiltä kysyä, että miten lääkärit saadaan niitä tekemään. Se olisi ollut ehkä oikeampi tapa kysyä. RAIn tekeminen on työläs juttu, niin kuin te tiedätte, jotka sitä teette. Ja jos ei kukaan perää hauku, niin se hoitaja, joka tekee se huolimattomasti ja nopeasti, niin se on viisas hoitaja. Mutta jos sen perää haukutaan, jos sillä tehdään jotain, niin se, joka tekee se hyvin, niin se on viisas hoitaja. Nyt se on työläs prosessi, että sitä aletaan tekemään. Ja RAIT tulee väärin tehtyä, jos ei koko tiimi tee niitä ja kiinnitä siihen huomioon ja käytä niitä yhdessä. Ja
miten te saisitte ne onnettomat lääkärit, jotka eivät ymmärrä siitä mitään, tekemään sitä sillä, että te sidotte, että oletko huomannut, mitä tämä tarkoittaa. No en tietysti heti ymmärräkään, mitä se tarkoittaa. Mutta esimerkiksi mä johdan, meitä on nyt, onko meitä 7 vai 8 geriatria, ja se on ollut työn takana, mutta meistä kaikki käyttää nykyään Raita. Ja hoitajat ovat innostuneempia tekemään sitä, ja sitten kun me katsotaan sitä, että voiko tämä oikeasti pitää paikkaansa, niin se toimintamalli alkaa toimimaan. Siihen ei ole varmaan mitään oikopolkua olemassa. Se on ihan sama kuin kaikki muutkin instrumentit. Että jos sitä ei käytetä, niin se rapistuu. Jos sitä käytetään ja se on ihan oikeasti käytössä, niin se on hyvä. Melkein semmoinen, mitä mä itse ajattelisin, on tuo mittariraportti. Että jos te käytätte Raitaa ja printtaatte sen, niin läväyttäkää se. Meillä hoitajat antaa sen mun eteen niin, että ne on kynällä värjännyt, kun ei ole tietysti väriprinttereitä, niin punaisella ja vihreällä niitä nuolia. Ja minäkin sitten katson niitä värikirjoja siellä ja otan kantaa. Ja se on hirveän hyvä apu silloin, kun ymmärtää sen merkityksen. Joo, kiitos. Ja siellä olisi vielä nopea kysymys. Vietkö, Sarini? Ymmärsikö mä oikein, että siellä Tampereella niin lääkärillä on aikaa hoitoneuvotteluja tehdä niitä päätöksiä yhdessä tiimissä hoitajien ja omaisten ja asukkaiden kanssa? Joo, meillä ei ole aikaa olla tekemättä niitä. Joo. Se on ihan oikeasti niin. Mulla menee itsellä 1,5 tuntia siihen ja huolellisemmilla kollegoilla menee siihen tuntiaikaa. Mutta se säästää sieltä loppumetreistä 20 tuntia aikaa pahimmillaan pois. Tyyppi esimerkki on nyt, mä aloin päiväni tänään niin, että mulle tuli yöllä tekstari, että kuoli, tuu kattoo, kun lääkärin täytyy käydä toteamassa. Mä ajoin tänään sinne, mä oon päiväni alkanut niin, että mä oon todennut kuolleeksi, kirjoittanut kuolintodistuksia ja siipassut junalle äkkiä sieltä. Ja prosessi oli 2 viikkoa. Nyt tämä saattohoito, me oltiin tehty hoitojen linjaukset silloin, kun potilas oli, tämä oli itse asiassa nopea, tämä oli 8 kuukautta sitten tullut mun hoitoon. Me oli pidetty hoitoneuvottelu, linjattu vaskulaaridementtiä tosi nopeasti etenevä. Viimeiset 2 kuukautta uusivia atakkeja mentiin. 2 kertaa mä oon jutellut omaisten kanssa puhelimessa. Tänään tapasin heidät aamulla siinä, kun totesin kuolleeksi. Aikaa on mennyt ehkä koko prosessiin multa 1 tunti. Paitsi matkat tänään, kun oli asfalttitöitä, mutta että siis niiden ihmisten kanssa hirveän tyytyväisiä potilaita. Asiat on mietitty etukäteen, ei tule sitä katastrofia, että nyt se kuolee, tehkää kaikki, että pillit soiden tänne. Että pääsääntöisesti me pystytään tällä, että me se 1,5 tunnista 1 tuntiin silloin tullessa ja päivitetään 10 minuuttia, huolellisemmat päivittää 20 minuuttia kuin minä, mutta noin. Aikaa siihen ei mene. Se on viitseliäisyyttä ja se aika, joka siihen käytetään, niin se maksaa itsensä takaisin. Ja miettikääpä itseäni omaisena, kun teidän rakas on kuolemassa, niin kyllä se vähän pitääkin herättää jotain ajatusta siitä, että meneekö tämä nyt asia niin ja onko tässä kaikki tehty niin kuin pitää. Nyt kun ne asiat saa jutella asiantuntijoiden kanssa ja tulee sellainen tunne, että noikin ymmärtää, mitä tehdään, niin sitten voi luottaa siihen, eikä jää sellaista hirveätä hätää, että kuoleman jälkeen täytyy sitten tehdä uudet selvitykset ja käyttää sitten sitä aikaa. Kiitos. Näihin sanoihin ja ajatuksiin on hyvä lopettaa ja kutsua seuraava esiintyjä paikalle.